Kuution pintaa voi muokata monella eri tavalla. Menen Edit-modeen ja valitsen yhden pinnan. Menen tästä Subdividiin ja tästä voi valita kuinka moneen osaan haluan jakaa tämän pinnan. Sen jälkeen valitsen veitsen ja voin vetää viivan tästä kahdesta pisteestä ja enterillä teen tämän viillon. Voin valita yhden pinnan, painan X ja tästä voin valita, poistanko pisteet, ääriviivat vai pinnan.